Tervehdys taas täältä GTA Onlinein ihmeellisestä maailmasta. Jälleen kerta viikko, tarjouspäivä, alejutut tulleet meille tänne näin vuorostaan tarjolle. Ja ruvetaan sitten tästä näin tutkimaan, että mitäs meillä löytyy oikein täältä kasinon puolelta. Ja tarvii semmoinen juttu tähän alkuun nyt sanoa, että minulla ei ihan tuo nauhoittaminen nyt onnistunut oikein mennyt, niin tällä kertaa ei ole pyöritystä sitten tuohon kasinopyörään tai chippejen hakemista, kun minun nauhoitus jotenkin ei onnistunut aikaisemmin, ja siinä minä voitin sitten tuon T-paidan itselleni, että eipä siinä ihmeellistä tuossa pyöräytyksessä tullut, mutta tästä näkyy uutta autoa, mikä meillä on täällä tarjouksessa, uusi kunnon urheiluauto. Sitten, mitä saa yrittää, jos onnistuisi vaikka voittamaan sitten täällä näin pelissä, tässä onnen pyöräjutussa. Ja tässä on sitten viikkoaikaa yrittää tätä aina 24 tunnin välein, että hyvä muistaa, että mihin aikaan on mitä merkannut. Mutta Legendary Motorsportissa ei ole mitään muutoksia tässä meidän autojen tarjouspohjalla. Eli täällä on samat nämä tutut vanhat autot, eli swingerit löytyy siitä ja sitten löytyy tuo 190 ja Vires ja Sventure. Sitten on Rapid GT, Klassikki, Torrentti. Sieltä löytyy Infurix Klassikkia. Mitenkä sen nimi menikään. Sitten Mambaa löytyy täältä. Ja nämä tutut perusautot, Stringline GT. Ja sitten vielä täältä löytyy tämä C-Type. Löytyy sitten tuosta meiltä olevista autoista. Hei! Oh, kyllä haukotuttaa. On vähän väsyttävät tarjoukset. South San Andreas Superautossa meillä on täällä vain kolme. Eli löytyy tuo Honda Civicin tyylinen auto. Sugoi löytyy. Ja sitten on vielä tuommoinen vähän erilaisempi kesäkirppu. Ja siinä olivat ne sitten täältä olevat tarjoukset. Warstockissa meillä on yllättävän jännästi vain yksi ajoneuvo tarjouksessa. Ja se on heti tässä. JB700W. Se on ainut, mitä meiltä Warstockista löytyy tarjouksesta. Että aika nihkeetä meininkiä. Talopuolella Danestis 8issä, niin siellä on näitä perustaloja, autotalleja ja tommosia. Niitä kaikkia on tarjouksessa. Siihen en itse mennyt, huomasin sen vasta sitten tuossa myöhemmin, mutta siellä on sitten noita asuntotalotarjouksia sitten, että heistitaloja. Näitä pystyy vähän halvemmalla ostamaan, plus sitten ajoneuvojen autotalleja, eli kymppiautotalleja ja tuommoisia. Mutta RC Banditti ajot löytyvät täältä rakennustyömaalta, tältä sivumaiselta, mikä on lähellä tuota asekauppaa myös, mutta vasta suunnalla. Ja sitten täältä löytyy vuoristo. Ajoo sitten tässä time travelissa aika-ajoissa on sitten vuorille lähtemisajaa, ja se on tälle pienemmälle sivuvuorelle, missä itse pelissäkin pääsee sitten meditoimaan, eli sieltä löytyy se. Mutta sitten täältä työhommista, Rockstarin tekemistä työhommista, niin tällä kertaa stuntreisseissä meillä täällä löytyy nämä muuttumis transform reissit sitten kaikki, että missä ajoneuvoilla
pystyy muuntautumaan tai ajoneuvo muuntautuu kesken kilpailun erilaiseksi ajoneuvoksi. Ja täältä löytyy sitten kolminkertainen RP ja kolminkertainen raha. Paikista! Kun haukotuttaa! Oi oi, onpa sitä jotenkin nyt väsynyt. Mutta joo, tämmöiset kivat täällä. Ja sitten taas tuolta seuraavat hyvät tarjoukset onkin ihan kiinnostavia, mitkä sitten ehkä kiinnostaa enemmän, jos tämä kisaaminen ei ole ihan sinun mieleesi sitten. Niin täältä mennään tuonne missioneihin, ja täältä missioneista sitten melkein kaikki pääasiassa olevat mission tehtävät, kaikki on tupla RP, tupla rahapalkinnoilla, ja täältä löytyy sitten kaiken näköistä, eli täällä on näitä perus Simonin auto keikkahommia, missä on ihan hyvä semmoinen pikkupalkka, mutta nyt se on tuplapalkalla vielä, mitkä on nopeita yksinkertaisia tehtäviä tehdä, käydä pöllimässä auto tai tuhota eri autoliikkeitä. Niin. Täältä näin nyt löytyy sitten näitä oikein yksinkertaisia ja nopeita hommia, mistä saa helposti sitten vähän paremmin rahaa, jos haluaa nyt tehdä sitä rahaa, ja pystyy helposti soolona vielä tekemään, että ei tarvitse olla isoja tiimimääriä. Mutta tuommoisia tarjouksia tällä kertaa, ja kiitos paljon tästä videon katsomisesta ja loppuun saakka jaksamisesta katsoa, ja katsotaan ensi kerralla, että onnistuisi vähän paremmin tuo nauhoitus sitten tästä videosta ja tuollain. Mutta kiitoksia paljon ja mukavaa GTA-tehtävien tekemismahtavuutta sinne päin.